Petroskoin valtion yliopistossa opetetaan paitsi venäjän kieltä myös englantia, ranskaa, saksaa, norjaa, suomea, ruotsia ja ehdottomasti karjalaa ja vepsää. Tänä vuonna yliopiston Itämeren suomalaisten kielten laitos on täyttänyt 70 vuotta. Laitoksen syntymäpäivän johdosta me puhumme tänään vieraiden kielten oppimisesta ja opettamisesta. Ja tänään minun keskustelukumppanina on Petroskoin valtion yliopiston Itämeren suomalaisten kielten laitoksen professori, filologian tohtori Irma Ivanovna Mullanen. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Ensin haluan kiittää teitä siitä, että olette suostunut osallistumaan ohjelmaamme ja vastaamaan minun kysymyksiini. Ja myös haluan onnitella teitä laitoksen syntymäpäivän johdosta, 70-vuotisjuhlan johdosta. Kiitoksia tästä kutsusta ja kiitoksia syntymäpäivän onnitteluista. Samalla voisin onnitella myöskin sinua laitoksen päästökkäänä. Niin, että tämä on meidän yhteinen juhlamme. Kiitos. Kuulemma laitoksella on 3 syntymäpäivää. Voitteko kertoa alussa tästä, mistä asia on johtunut? Laitoksella on takanaan tällainen aika pitkä ja monivaiheinen historia. Ja se avattiin ensimmäistä kertaa vuonna 1940 ennen toista maailmansotaa tämän Dmitri Vladimirovichin Bubelhin johdolla. Mutta se ei toistaiseksi ole ehtinyt ottaa vastaan yhtäkään opiskelijaa, saati sitten valmistaa, kun se suljettiin ihan kohta. Toinen avaaminen tapahtui vuonna 1947, ja tämä on hyvin tärkeä, koska silloin alkoi tällainen varsinainen opetus, ja ensimmäisiä opiskelijoita ovat olleet Martti Kuusinen, Eino Karhu ja Adeli Mantere, kaikki 3 hyvin tunnettuja meillä tasavallassa. Laitoksen historia riippui monessa suhteessa tasavallan historiasta ja sen vaiheista. Vuonna 1958 se suljettiin. Hyvin nopeasti sitten huomattiin, että missä muualla vastaavia asiantuntijoita ei valmenneta, niin että muutaman vuoden kuluttua vuonna 1964 se avattiin uudestaan 80-luvun lopun tällaisen kansallisen heräämisen yhteydessä Petroskoin yliopistoon avattiin karjalan ja vepsän kielen laitos. Ja kohta sen jälkeen 2 laitosta, Suomen ja karjalan ja vepsän laitos, yhdistyivät Itämeren suomalaisten kielten tiedekuntaan vuonna 1993. Ja nyt me eletään uutta vaihetta. Toimimme kyllä nimellä Itämeren suomalaisten kielten laitos. Ja tämäkin on ilmeisesti yhteydessä nykyiseen vaiheeseen. Suomen kielen käyttö Karjalassa selvästi väheni. Karjalan kieli ei ole toistaiseksi kaikista yrityksistä huolimatta saanut valtiollisen kielen statusta. Olen kuitenkin sen verran optimistinen, että uskon siihen, että niin pitkään kuin säilyy Karjalan tasavalta, niin myöskin Suomen ja Karjalan opetus yliopistolla säilyy. Irma Ivanovna, tiedän, että te pääsitte yliopistoon opiskelemaan 70-luvulla. Silloin lehtorina toimi myös muiden muassa teidän äitinne Maria Ivanovna Mullanen. Ja tuota aikaa pidetään laitoksen kukoistuskautena. Voitteko kertoa, miten asiat menevät laitoksella tuolloin? Sanoisin, että tämä kukoistuskausi alkoi vähän myöhemmin, ehkä noin 90-luvulla tai 80-luvun lopussa. Silloinhan otettiin vastaan noin 50 opiskelijaa vuosittain. Ja 70-luvulla, silloin kun minä opiskelin, niin nämä luvut olivat tietenkin paljon pienempiä. Meitä valmistui esimerkiksi 16 henkeä silloin. Ja tämä opetus tapahtui historiallis-filologisen tiedekunnan puitteissa. Valtaosa meistä opiskelijoista oli silloin peräisin suomalaisista ja karjalaisista perheistä, eli niistä perheistä, jossa nämä kielet olivat tällaisia kotikieliä, ja sen vuoksi meillä oli kaikilla jonkinlainen kieli suussa. Niinä vuosina Suomi oli se kieli, jolla
laitoksen opettajat puhuivat keskenään. Ja itse asiassa en oikeastaan muista Aune Georgievna Marozovan sen aikaisen laitoksen johtajan käyttävän venäjää lainkaan. Kaikki tapahtui suomen kielellä. Meiltä vaadittiin suomea laitoksen seinien sisällä. Mä näin, tässä oli jossain Aune Georgievnan valokuvaa. Hän oli aika johdonmukainen ja joskus jopa ankara. Tämä oli meille hyödyksi. Muistelemme kiitollisuudella meidän opettajiemme. Leila Ensilna Aleksandrova veti meille tätä suomen peruskurssia. Tamara Ivanna Stashova juuri silloin valmistui aspirantuurista ja olimme ilmeisesti hänen tällainen ensimmäinen opetusryhmänsä. Hän oli muutama vuotta meitä vanhempi. Minun lempiopettajia oli silloin Martti Esaevich Kuusinen. Näin jostain hänenkin valokuvaansa. Hän on tässä ottamassa vastaan jotain tenttiä. Hän opetti meille suomen kielen historiaa, sitä, että kieli on järjestelmä. Kielessä toimivat hyvin selkeät säännöt. Ja nyt mä pyrin opettamaan tätä samaa nykyisille opiskelijoille. Mitä laitoksella kuuluu nyt? Montako opiskelijaa opiskelee nyt laitoksella ja millä linjoilla he opiskelevat? Nykyään meillä on vähän yli 100 opiskelijaa. Noin vähän yli 20 opiskelijaa joka kurssilla. Tässä on mukana sekä Suomen linja että sitten Karjalan ja Vepsän linja. Eli meillä on tätä nykyään kaksi linjaa. Valmistamme bakalaureja ja opetus kestää 4 vuotta. Mutta jo ensi vuodesta alkaen meillä avautuu maisterivalmennus filologisen instituutin laajemman opetusohjelman, komparatiivistikkaohjelman puitteissa. Me saamme 5 ilmaista paikkaa ja näin ollen tämä Itämeren suomalaisten kielten opetus siirtyy vähän korkeammalle tasolle. Me olemme erittäin iloisia siitä. Laitos on aika suosittu. Ja esimerkiksi tänä vuonna pyrkijöitä oli yli 10 yhdelle paikalle. Kun minä valmistuin tähän haastatteluun ja selailen niitä vanhoja valokuvia, minä myös olen löytänyt sellaisen kartan. Se on Karjalan Ääsänteen kartta vuodelta 1986 ja siihen on merkitty samana vuonna yliopistosta ja laitokselta valmistuneiden opiskelijoiden nimet ja paikakunnat, joista he olivat kotoisin tai joihin he lähtivät töihin. Ja näkyy, että opiskelijat olivat kotoisin Karjalan eri kolkista ja myös tästä näkyy, että myös muualtakin Venäjältä, Jaltasta ja Sotsista. Ja entäs nyt, mistä päin tulevat nykyiset opiskelijat yliopistoon? Suurin osa on tietenkin kotoisin Karjalasta, mutta joka vuosikurssilta löytyy muutama opiskelija, joka on tullut Karjalan ulkopuolelta, Vuoteis-Venäjältä, Murmanskista, Arkangelista, sitten Keski-Venäjältä, Tatariasta, Moskovasta, Udmurtiasta, jopa Baskiriasta. Ja tämä on tällainen haaste opettajille, koska paitsi sitä, että heille ei ole tavallisesti mitään kielen tuntemusta, mutta he eivät itse asiassa oikeastaan Itämeren suomalaisesta kulttuurista, historiasta, siitäkään eivät tiedä kovin paljon. Se on haaste opettajille, se on myöskin haaste opiskelijoille, koska varmaan ensimmäisen vuosikurssin opiskelijoilla on kielen osaamisen eri taso. Heidän kielen tasonsa on erilainen ja hyvin paljon riippuu siitä, miten he suhtautuvat opiskeluun, miten motivoituneita he ovat. Kielen opiskelu vaatii jokaiselta ahkeruutta, sinnikkyyttä, sellaista johdonmukaisuutta, itsekuria. Ne, jotka ovat motivoituneita, ne, jotka ovat ahkeria, niin pääsevät erittäin hyvin tuloksiin ja parempiin tuloksiin kuin ne, joilla oli jonkinlainen kieli suussa.
Eli ihan sisäiset tekijät ovat tosi tärkeitä tässä. Erittäin tärkeitä. Minä olen lukenut, että eräs Yhdysvaltain ulkoministeriön virkamiesten kielikoulutuksesta vastaava instituutti on laatinut listan, jossa kaikki maailman kielet on jaettu 5 ryhmään ja jakelu riippuu siitä, montako tuntia opiskelija tarvitsee kielen omaksumiseen ylimpään tasoon. Ja helpoimpaan ryhmään kuuluvat esimerkiksi Hollanti ja Tanska, ja Suomi ja Venäjä joutuivat 4. ryhmään, ja niitä vaikeampia ovat vain arabia, Kiina ja Japani. Mitä mieltä olette tästä? Pitääkö se paikansa? Joo, no itse asiassa minä ymmärrän, miksi tähän listaan ovat joutuneet arabia tai japani ja Kiina, Kiina tavallisina vaikeina kielinä, koska nehän kuuluvat ihan toisenlaisiin kieliin rakenteeltaan kuin indoeurooppalaiset kielet. Sanoisin, että niiden kielifilosofia on toisenlainen. Äsken luin erään haastattelun, jonka antoi Helsingin yliopiston professori Janne Saarikivi, joka on polyglotti. Hallitsee useampia maailman kieliä, muun muassa arabiaa ja japania myös. Hän väitti siinä, että nivhi, siis se kieli, jota puhutaan Sahalinin saaristossa, tuntuu hänestä maailman vaikeammalta kieleltä, koska se on polysynteettinen kieli. Siinä sana vastaa lausetta. Nivhi ajattelee maailmankin jotenkin toisella tavoin. Ja siinä mielessä tämä on todellakin vaikea kieli. Minä sanoisin kaksikielisinä, jolla on sekä suomi ja venäjä. Sen, että suomi on selvästi helpompi kieli kuin venäjä, koska se on rakenteeltaan helpompi. Se on niin sanottu agglutinoiva kieli, joka rakentuu sillä tavoin, että siinä on sellainen sanan kanta tai sanan juuri. Ja siihen sitten ladotaan näitä tunnuksia toinen toisensa perään. Ja jokaisella tunnuksella on oma tehtävänsä. Tunnusten rajat ovat aika selviä. Ja nämä sanat voivat muistuttaa tällaisia pitkiä junia, joissa on veturi ja sitten näitä vaunuja. Tämä on itse asiassa helppo. Tarvitaan tietenkin sanaston oppimista. Voitteko jakaa jotain vinkkejä tai neuvoja uusien sanojen oppimisesta? Vielä kerran palaisin tähän Janne Saarikiven haastatteluun, koska häneltä myöskin kysyttiin, että miten hän oppii näitä kieliä ja aika nopeasti oppii. Niin hän sanoi, että hän aloittaa tavallisesti 100 kielen tavallisimmista sanoista. Tällaiset listat löytyy internetistä. Millä tavoin hän niitä oppi? Sillä tavoin, että hänellä on eri paikoissa lappuja. Ja aina kun hän törmää tähän lappuun ja tähän sanaan, niin hän yrittää rakennuttaa tämä sana johonkin sanayhdistelmään, pieneen lauseeseen. Talo, talo on suuri, talo on pieni, talo on puinen, talossa on katto, talossa on 3 huonetta, rakennetaan talo ja niin poispäin. Yritetään muokata tällaisia pieniä sanayhdistelmiä ja silloin se sana jää paremmin muistiin. Tämä on mielestäni erittäin hyvä neuvo. Joo. Kuulostaa hyvältä. Se on tietenkin yksi mahdollisuus. Totta kai toiselle pitää nähdä, miten se kirjoitetaan, toiselle pitää kuulla, miten se lausutaan. Hyvin paljon riippuu ihmisestä itsestään. Nykyään maailmassa on tosi yleistä, että lapset ihan lapsuudesta asti osaavat 2-3 kieltä. Ja tämä ilmiö on huomattavasti yleistynyt sen takia, että on paljon kansainvälisiä perheitä. Joo. Ja minä tiedän, että teidän perheessäkin oli 2 kotikieltä. Olenko oikeassa? Joo, no itse asiassa meillä ei ollut kansainvälinen perhe, koska me oli suomenkielinen perhe, mutta ympäristö oli venäjänkielistä. Ja siinä mielessä voidaan puhua tällaisesta 2-kielisyydestä ihan lapsuudesta alkaen. Olen hyvin vakuuttunut siitä, että 2-kielisyys on lapselle suuri etu ja rikkaus. Nykyaikaiset tutkimukset ovat todistaneet, että 2-kielisyys parantaa monia kognitiivisia taitoja. 2-kieliset lapset pärjäävät maailmassa paremmin kuin 1-kieliset.
he ovat joustavampia. He ovat alusta alkaen oppineet valitsemaan, niinhän analysoimaan, seuromaan oleellista informaatiota tällaisesta taustakohinasta. Lopussa haluan kysyä siitä, mitä viereiden kielten osaaminen yksikielisellä antaa, mitä ovea se avaa ihmisen eteen ja voidaanko käyttää opittuja kieliä hyväksi. En ilmeisesti sano tässä mitään uutta. Kielen taito avartaa maailmaa, niinhän se auttaa ymmärtämään maailman kulkua, sanoisin. Se auttaa ymmärtämään muita ihmisiä. Se antaa mahdollisuuden matkustella, se antaa mahdollisuuden lukea muilla kielillä. Se vanhuusvuosina on hyvä tapa pitää aivot kunnossa. Luin äsken yhden tutkimuksen, jonka tuloksena oli se, että kaksikielisten ihmisten dementiaoireet alkavat keskimäärin 5 vuotta myöhemmin kuin yksikielisten. Niin siinäkin on omat hyvät puolensa. Irma Ivanovna, tuhannet kiitokset teille tästä mielenkiintoisesta keskustelusta. Ja uskon, toivon, että se on kiinnostanut myös meidän katsojammekin. Ja voi olla, että ensi vuonna, ensi kesänä yliopiston ja laitokselle hakee entistä enemmän opiskelijoita ja nuoria abiturientteja. Minä olen aina erittäin iloinen, kun tapaan niitä, jotka valmistuivat meidän laitokseltamme ja jotka löysivät oman paikkansa työelämässä, jotka opettavat kieliä, jotka ovat mukaan tällaisessa kulttuuritoiminnassa, jotka ovat mukana kansallisuusliikkeessä. Meidän laitoksen tehtävä ja missio ei ole ainoastaan se, että me opetetaan kieltä, mutta se, että me säilytetään täällä Karjalassa tämä suomalaisuus, karjalaisuus, vepsäläisyys juuri näiden meidän päästökkäiden kautta. Ja usein nykyisille opiskelijoille puhun siitä, että tämä on nyt keidän tehtävänsä jatkaa tätä työtä. Ja olen vielä niin optimistinen, että uskon, että he kuulevat minua. Haluan onnitella laitostanne ja teitä vielä kerran laitoksen 70-vuotisjuhlavuoden johdosta. Kiitokset teillekin, arvoisat television katselijat. Ja oppikaa kieliä, nauttikaa elämästä ja avatkaa maailman rajoja. Kiitos ja näkemiin.